Tota, Ninja kysymys kuuluu. Tässä on 5 miestä ja vielä puheenjohtajanakin tota, mies. Missä kaikki naiset? Yleisössä tuolla on useampikin nainen, jotka varmasti olisivat päteviä tässäkin paneelissa istumaan meistä joidenkin tilalla. Vaikka heidän. Naiset on varmaan tuolla töissä tuolla meidän arkissa. HUShan on Suomen toiseksi suurin kuntayksikkö Helsingin jälkeen. Siinä on 21 000 työntekijää, josta 17 500 on naisia. Ja jos täällä niin päättäjän näkökulmia on, niin kyllä sitä voi vähän tasa-arvonkin perään kysyä. Mutta siellä ne varmaan on tuota osastoilla ja muualla hoitotyössä. Mun mielestä se on varmaan järjestäjiltä pitäisi kysyä tätä kysymystä, eikä vielä panelisteilta, jotka tänne on pyydetty. Mun mielestä täytyy antaa myös tunnustusta niille ihmisille, joiden kanssa politiikkaa tekee yhteistyönä ja päättäjänä on. Et nyt mainitsin esimerkiksi Sanna Vesikansa, mutta sosiaalilautakunnassa meitä on 11 ihmistä, että siellä on miehiä ja naisia. Gunvor Bretschneider on RKP:stä, sitten Sirkku Ingervo on vihreistä. Jaana Pelkonen kokoomuksesta ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli kyllä meitä niin kuin yhdessä päätöksentekijöitä ja näiden asioiden kanssa taistelijoita on ollut. Otetaan sitten kommentit Jarmolta ja Villeltä. Joo, tuossa Reijo totesi ihan oikein, että nehän on siellä töissä. Ja kun Ossi aina sanoi, että huonot järjestelmät on työpaikkakiusaamista, niin ne on varmaan nyt sitten niitä kiusattuja, ne naiset siellä. En mä katso sukupuoleen sillä tavalla. Täällä nyt ei vaan satu olemaan naisia ja nyt kävi näin. No, pitää muistaa, että tämä viimeisin apottikohuhan lähti tämän yhden naisbloggarin kirjoituksesta. Jos muistat, että tämä laitos.comissa on ollut. En muista, kerropas mikä tämä, enpä usko, että useampi. Otsikko oli muistaakseni potilastietojärjestelmä vai avaruussukkula. Se ei ollut laitoksessa, se oli Kirsi Louhelaisen postaus Virrassa. Pahus. Jotain. No niin. Espoossa ehdolla myös Louhelaisen Kirsi. Olin näkevinäni yleisössä siellä. No niin, Kirsi on paikalla kanssa. Nyt otetaanpa sellainen kierros tuosta Nurmelan Tuomaksesta niin kuin tänne suuntaan. Ja yleiset kommentit siihen, että me ollaan nyt nähty tätä julkisen sektorin tietotekniikkaa ja tietotekniikan hankintoja niin kuin aika monta vuotta. Siellä menee Aken-projektit pieleen, siellä menee potilastietojärjestelmä toivottavasti ei pieleen, mutta kantajärjestelmä menee pieleen. Mikä siinä Tuomas oikein on, että minkä takia nämä julkiset tietojärjestelmähankkeet menee niin usein pieleen? Minun kokemuksen mukaan ne menee pieleen sen takia, että ei alun perin tiedetä, mitä lähdetään tilaamaan. Ja se on ylipäätään tietojärjestelmissä se haaste. Monet varmaan paikalla olevat tietää sen erittäin hyvin. Toinen juttu on se, että näitä hankkeita ei alkuvaiheessa resurssoida riittävän hyvin. Ja kolmas syy on siihen ensimmäiseen liitännäinen, eli kaupungeilla ja julkishallinnolla ei ole itsellään riittävän vahvaa osaamista sen ohjelmistotuotantoprosessin läpiviemiseen. Ja sitä osaamista, kun hankitaan ulkoa väärässä tilanteessa ja väärillä kriteereillä, niin silloin mennään metsään. Joo, tuossa esittelykierroksessa jäi vielä mainitsematta, että mun niin kuin talousasiat on mun koulutus ja niitä myöskin tuolla Kuntaliitossa osaltani vien eteenpäin. Nämähän on merkittäviä kysymyksiä nämä tietojärjestelmät, mutta kyllä mun mielestä Suomessa on niin kuin sellainen tilanne, että meillä on ollut aika vähän oikeastaan toimittajia ja sitten ne on ollut aivan liian hajautuneita. On yksi järjestelmä tuolla, toinen täällä ja itse asiassa järjestelmän pitäjien on ollut hyvin edullista myöskin pitää nämä asiat hyvin hajautuneena. Silloin kun mä olin aikanaan tämän Paras-hankkeen edellinen kuntauudistuskierros pääsihteerinä, niin kun katsoin tätä Tanskan tilannetta, jossa tehtiin suuri kuntauudistus, niin siellähän sitten tehtiin myöskin tänne erityisesti sosiaali- ja terveyspuolen tämmöinen yhteinen laaja kansallinen tietokanta, jota hallinnoidaan julkisesti. Et se on verrannut sitä niin kuin tavallaan sähköverkkoon, että on niin kuin yhteinen kantaverkko, joka on julkisesti ylläpidetty, jossa on kaikki tieto menee. Ja sitten on niin kuin nämä paikalliset tavallaan tämä sähkön käyttö, niin se on sitten kilpailutettu. Ja siinä on mun mielestä semmoinen ajatusmaailma, joka pitäisi tavallaan saada myöskin tähän meidän sosiaali- ja terveystoimen kokonaisuuden tietojärjestelmähallintaan. Et nyt se on pirstaleinen, hajautettu ja nämä yritykset, varsinkin jos ne saa hallitsevamman aseman, niin ne on hyvin edullista se, että meillä ei ole tällaista yhteistä kantaverkkoa. Ja mun mielestä siinä on yksi syy siihen, että nämä usein epäonnistuvat. Niin, että mikä on oikeasti pahallista kapitalista, ja seks vaan.
No ei, mutta mun mielestä Tanskan järjestelmä osoittaa sen, että yhteinen tämmöinen kantaverkkoajattelu, niin se voi olla ihan hyvä sellainen. Meillä aikanaan on nyt, se on hajautettu ja siinä on yksi syy siihen, että meidän järjestelmät myöskin täällä julkisella puolella niin ovat epäonnistuneet. Näin mä sen näen. Mutta niin kuin mä sanoin, niin tämä sähkön käyttö niin sanotusti, se pitää olla kilpailutettu. Mutta sitten olisi yhteinen tietojärjestelmä pohja. Okei, Otso. Mä jäin miettimään tätä keskittämiskysymystä. Mä olen ehkä jossain määrin, mä näen sen idean, mä jossain määrin eri mieltäkin. Koska se, että jos se hankitaan keskitetysti, niin se ei vielä takaa, että mikään toimisi sen paremmin. Vaan ongelma on siinä, miten asioita hankitaan. Ja te itse asiassa katoitte jo suurimman osan kaikista keskeisistä ongelmista. Ongelmia on tietenkin osaamisessa. Määrittely on ehkä tärkeimpiä kysymyksiä. Se, että määritellään liian laveasti tietämättä oikein mitä halutaan. Etenkin se, että yritetään saada kaikki mahdollinen mukaan aina samoihin hankkeisiin. Otetaan vielä toi ja näitäkin asioita voisi olla hauska. Tehdään nyt sitten kerralla. Kun oikeasti jos halutaan IT-järjihankkeiden onnistuvan, niistä pitää perata pois kaikki, mikä ei ole täysin välttämätöntä. Ja tehdä vain se ehdoton minimi, mitä pienemmän, vähemmän tekeminen olisi jo täysin hyödytöntä. Ja sitten kun se toimii, sitten lähdetään katsomaan lisää. Mutta tässä on haluttu tehdä enemmänkin niin, että sit ei tällä tavalla saa rahoitusta hankkeisiin. Rahoitusta saa hankkeisiin, kun tehdään kerralla isoja kunnolla. Että kaikki nyt sitten kerralla kuntoon. Ja tämä on osa ongelmaa, että se, että miten hankkeet valmistellaan, minkälaisia hankkeita tehdään ja miten niihin syötetään kaikki mahdollinen ajatus sisään, että mitä voisi vielä olla kiva haluta. Ja tosiaan kyllä sitten alan yritykset käyttävät osaamisen puutteita hyväkseen tehokkaasti. Se on yritysten tehtävä pyrkiä tekemään voittoa. Valitettavasti tilanne on sellainen, että se voitto tehdään tavalla, joka ei ole meidän muiden etu. Mä erittäin mielelläni lähtisin, ootko tuosta sun kanssa keskustelemaan, koska olen noin... Mutta et sä voi, kun sä oot puheenjohtaja. En voikaan. Otetaan täältä Ville ja kysytään, että on tarkentava kysymys, että onnistuisiko tää sillä tai pistetään vaan GitHubi pystyyn ja ruvetaan kommentoimaan sinne. GitHubi pystyyn? No siis... No jotkut on yrittämässä tällaista, mutta se on ilmeisesti enemmän mielenosoitus kuin minkälainen oikea hanke. Siis mitä Otso tässä puhui, niin tämä Big Bang-hommeli, että yritetään korvata kaikki järjestelmät kerralla aina uudella, niin sen mä näkisin yhdeksi isoksi ongelmaksi. Että siis ei ole mitään tällaista infrastruktuuria, ei ole suunniteltu, että niin kun nämä järjestelmät voisi kehittyä. Että voisi olla tämmöinen tietovarasto, joka olisi ensin valmiina. Sitten siihen plugattaisiin näitä eri terveydenhuolto järjestelmiä, tietojärjestelmiä. Ja niin kuin, että se pystyisi kehittymään vuosikymmenten ajan sillä lailla, että ei aina tarvitsisi määritellä kaikkia alusta uudestaan. Ja jos lainsäädäntö esimerkiksi muuttuu, pitäisi pystyä muuttamaan niitä tietorakenteita siinä valmiissa kannassa. Ja tämän takia näiden järjestelmien täytyisi oikeastaan olla niin kuin hankkijan omaisuutta. Ei siis ostettu palveluna joltain firmalta, joka pystyy rahoittamaan, ei vaan rahastaan. Niin paljon kuin huvittaa siinä vaiheessa, kun sitä ollaan riippuvaisia. Jarmo. Puretaan sitä ihan ylätasolta ilman yksityiskohtia, niin siinähän on kaksi isoa ongelmaa. Ensimmäinen on se, että ylipäätänsä IT-projektit on semmoista, että monellakaan ei ole niistä tietämystä ja näistä syistä siellä pääsee sitten syntymään sellaisia sidonnaisuuksia, mitä ei pitäisi syntyä. Ja monella muulla hallinnonalalla niihin uskallettaisiin sanoa väliin, mutta kun kyseessä on tietojärjestelmät, niin moni suhtautuu niihin niin, että minä en ymmärrä näistä asioista, minä en uskalla sanoa näihin mitään väliin. Ja toinen on tämä osaamisen puute. Se on ihan todellinen juttu. Meidän yrityksellä toimitetaan useille kaupungille IT-palveluita, kahdelle itse asiassa. Ja ihan rehellisesti sanoen, siellä ollaan täysin oman moraalin varassa niissä asioissa, kun sinne toimitetaan. Yritysasiakkaat osaa vaatia laatua, ne osaa vaatia myös kustannustehokkuutta. Julkinen sektori ei osaa, siellä ollaan täysin moraalin varassa. Ja tästä osaamisesta vielä, niin jotenkin tuntuu, että on sellainen ajattelutapa, että IT-järjestelmä kun otetaan tai mikä tahansa järjestelmä, niin sitten se yksinkertaistaa asiat ja se jotenkin ratkaisee ongelmia.
Mutta ei pitäisi ajatella tällä tavalla. Et esimerkiksi jos meillä on useita sairaaloita, missä on asiat tehty aina eri tavalla, niin että tehdään IT-järjestelmä, joka sitten oikaisee jutut. Ei. Vaan samalla kun uudistetaan IT-järjestelmä, niin pitäisi siinä käsi kädessä myös yhtenäistää prosesseja. Pitäisi samanaikaisesti myöskin tuoda niitä käytännön asioita samalle tasolle, jotta sitä järjestelmästä todellisuudessa on jotain hyötyä. Yes. Eli Tuomaksella oli kommenttipuheenvuoro. Tuomas, kenen puheenvuoro saanut kommentoida? No oikeastaan ihan yleisesti. Koska Helilän tekisin sieltä, mä antaisin puheenvuoron yhtä aikaa sulle ja jollekulle muulle. Kenen kanssa olet keskustellut? No, mulla on tämmöinen yleisempi näkemys lisä tähän. Siinä tilanteessa, kun joku tietojärjestelmä on, no sanotaan vaikka potilastietojärjestelmä tai mikä tahansa järjestelmä käytössä, niin kyllä siinä on kaksi kysymystä, jotka tässä nyt ei tullut ja kaikilla meillä oli aika yleisellä tasolla, niin on se, että millä tavalla me koulutetaan ihmiset, eli suomeksi sanottuna sitoutetaan niiden ohjelmistojen käyttöön. Olen keskustellut HUSin suunnalle useiden lääkäreiden kanssa ja jäänyt vaan mieleen, että nykyisessä järjestelmässä on 20 toimintoa vai 30 toimintoa, kun ne opettelisi, niin se olisi helppoa käyttää, mutta kun ei saada sitoutettua lääkäreitä opettelemaan näitä 30 toimintoa, niin silloinhan se näyttäytyy vaikeana ja vaikeaselkoisena. Joka tapauksessa siihen kouluttautumiseen täytyy kiinnittää huomiota. Ja toinen on, ideaalimaailmassa rajapinnat olisi sellaisia, että pystytään saada erilaisia kokonaisuuksia toimimaan ja keskustelemaan keskenään. Reijalta vasta kommentti. Joo, tämä pirattipuolueen kaveri sanoi niin hienosti se, mitä minä oikeasti niin kuin ajattelin, että tavallaan niin pitäisi olla sellainen niin kuin pohja ja basic, joka niin kuin muuntautuu se, jota niin kuin ei aina tarvitse tavallaan. Kun elämä menee eteenpäin ja tulee yhteistyötarpeita ja uutta teknologiaa ja muuta, niin se voisi ikään kuin vähän kellua ja näin edespäin. Tätä minä niin kuin tarkoitin tällä perussähköverkolla ja sitten sähkökäyttö, niin se on sitten kilpailutettu, mutta niin, että näillä on sitten Helsingin Energiaa, on ne sitten Kuopion Energiaa, näin niin kuin vertailukuvallisesti, niin niillä on tavallaan se rajapinta, jota ne käyttää, niin se on niin kuin kaikille yhteinen. Mutta sitten, jos puhutaan avoimista rajapinnoista, niin kyllä mä luulen, että se on semmoinen vähän ideaali malli ainakin terveydenhuollossa, että siellä on kuitenkin niin paljon, nyt me puhutaan sosiaali- ja terveystoimen uudesta tietojärjestelmästä, joka tulisi niin kuin koko tälle alueelle, ja onhan se niin kuin jättiläismäinen investointi ja jättiläismäinen haaste, että se ei ole pelkästään sitä, että lääkärit tekee näin tai noin, vaan siihen on niin kuin koko tämä hoitoketjuajattelu. Ja se ei ole niin kuin, että vaihdetaan järjestelmää yhdestä toiseen, vaan tuodaan sinne potilashallinto, asiointi, toiminnanohjaus, sosiaalitoimi, toimeentulotuki, kardiologia, ortopedia, perusterveydenhuolto ja niin edespäin. Että tässä on niin kysymys todella niin tällaisesta, miten mä nyt sanoisin, uudesta pohjasta, johon sitten tulee niin näitä erilaisia toimia. Onko mä ymmärtänyt oikein tämän? Joo, Ville, vastaa vaan. Joo, siis esimerkiksi tämä EPIC, tämä järjestelmä, jota Accenture kaupittelee nyt kovasti, niin siinä on hyvin suljetut rajapinnat. Eli ostat niitä tietojärjestelmää, sä et saa kytkeä siihen toista tietojärjestelmää ilman, että maksat lisenssimaksuja. Ulkomailla on ollut tämmöisiä kokemuksia, että kaksi eri sairaalaa, jotka käyttää EPICia, niin ne joutuu maksamaan hirvittäviä rahasummia siitä, että siirtää tietoja keskenään. Eli täsmälleen sama ongelma, mikä meillä on tällä hetkellä Suomessa. Kaksi eri sairaalaa, jotka käyttävät esimerkiksi Logiikan Uranusta, joutuvat maksamaan kustumoinnista, jotta tieto siirtyy. Kaksi eri sairaalaa, jotka käyttävät tiedon effikaa, joutuvat maksamaan kustumoinnista, että tieto siirtyy niiden välillä jne. Koska se on se tapa, millä on hirvittävän kätevä rahastaa julkista sektoria. Kyse ei ole siitä, että miten ne järjestelmät toimii, kyse on siitä, että totta kai ne toimii näin, koska tällä tavalla saa rahaa. Ja mä alan tykätä tästä sun sähköverkkovertauksesta itse asiassa, koska sähköverkko on se on hyvä vertaus monessa teknologiassa. Joskus ennen muinoin kaikilla oli omat voimalat. Nykyään sähkö ostetaan verkosta, paitsi jos pyöritetään paperitehdasta. Mutta sehän ei ole tässä nyt. Tässä ei olla hankkimassa sähköverkkoa. Tässä ollaan hankkimassa pikemminkin kokonaisuutta, jossa on voimalat, jossa on sähköverkko, jossa on töpselit standardoitu toimittajan tietyllä standardilla, koska siinä on koko paketti käyttöliittymistä tietovarastoon. Kaikki pitää tulla samalta toimittajalta niin, että vain yksi taho voi niitä toimittaa. Tämä on se, miten tällä hetkellä ollaan tekemässä hankintaa. Okay. Ja kyllä se tuntuu vähän ongelmalliselta. Ja viimeinen kommentti Jarmolta.
Niin mä en tiedä, vastaisiko kukaan tuohon Tuomaksen kysymykseen siitä, että miten sitoutetaan henkilöstö käyttämään järjestelmää, uutta järjestelmää oikealla tavalla. No, mä toistan mun oman kantani, että kun uudistetaan järjestelmää, täytyy samanaikaisesti uudistaa toimintatapoja. Muuten siinä käy helposti sillä lailla, että siinä järjestelmässä on ominaisuuksia, mitä kukaan ei ota käyttöön, koska toimintatavat on vanha. Ei ole tarvittu ennenkään. Järjestelmä on tällöin vajaa käytöllä. Reijo pikkasen sivusi tätä asiaa. Mun mielestä sä olit, niin kuin, oltiin ehkä ajatustasolla samalla linjalla tämän kanssa. No, olisi pakko sanoa sellainen juttu, koska tästä saattaa rivien välistä lukea sen ja ylipäätään sit keskustelusta, että on käyty, että virkamiehet tekee vaan niin kuin huonoa ja laadutonta työtä ja ne ei ajattele ollenkaan esimerkiksi käyttäjiä tai potilaiden etua. Niin tämä prosessikysymys on yksi sellainen, joka esimerkiksi sosiaalilautakunnassa tuotiin hyvin vahvasti esiin, että kun HUS-alueen kaikki kunnat tulisivat mukaan tähän järjestelmään, niin tarkoituksena on siirtää niitä hyviä käytäntöjä eri kunnista toisiin, jotta saadaan yhtenäisempiä ja toimivampia prosesseja ja jotta se tietojärjestelmä tulee palvelemaan juuri niitä prosesseja. Eli kyllä siellä niin kuin on sitä ajatusta, mutta sitten taas nämä jutut tuntuu jäävän vähän puolitiehen. Millä te saatte kunnat sitoutumaan tuohon? No, jos siihen investoidaan 100 miljoonia euroja, niin luulisin, että siinä on myös intensiiviä tehdä niiden prosessien kehittämiseksi jotakin. Täytyy sanoa sillä tavalla, että mua häiritsee se, että ajatellaan, että virkamiehet tekisivät tahallaan huonoa työtä. Mä en usko siihen. Tämä tilanne on vaan se, että tässä ei ole käyty poliittisten päättäjien kanssa dialogia siitä, että minkälaista kokonaisuutta halutaan, koska poliittiset päättäjät kuitenkin loppujen lopuksi tekee sen päätöksen, että tehdäänkö jotain vai ei, myös HUSissa. Ja ennen kuin Reija vastaat, niin se on tarkentava kysymys. Siis onko se ihan oikeasti? Tätä,